tarkka, mutta kyllä se hommansa hoitaa. Joo. Mitäs minä nyt voin tehdä, vai voinko mitään? Siekö siellä hetkellä se nyt? Mutta on tässä periaatteessa... Puraanko minä tämän vai onko tämä vaan, lähteekö tämä vaan irti? Eiköhän tämä ensin nämä. Johon verrata. Tässä nyt jäi vähän tätä taustakangasta, mutta toisaalta niin se virallinen sauma on teillä eteenpäin, mikä jäpäin. Sentti sauma varmaan. Mm. Riittääkö sentti? Riittääkö siihen ihan sentti? Riittääkö, kun tuota, tää taitetaan näin. Aa. Ja tuolla on niin kuin... Niin. Siis se ommellaan... Eli sinne on 1,5 sentin niin. Saamavarat. Sekin annetaan niin reilusti tänne, että se jääpi tuonne väkisin alle. Mitähän varten tässä on nämä isot saamavarat tässä kohti? Ei tällä muualla ole. No kun se taitetaan siitä, se taitetaanko tuossa siitä sinne ompeleeseen ja se tulloo niin kuin näin tuohon toisen kankaan pieleen. Ommellaan kahdella saamalla. Ai niin, eikö tuota vedetä mukaan niin kuin saamana ensin? Kai se nyt vedetään saamana ensin. Siis sille ensin ommellaan ja sitten vasta... Pitäähän se nyt... Niin, tämä on ommeltu tälle, ei ole ollenkaan ommeltu sitä ompelemalla. Niin. On se ommeltu ompelemalla. Onhan tuolla tuommoinen, vai eikö ole? Onko se mukaan suoraan vaan taitettu? Mitä järkeä? Eikö tämä nyt ole järkevämpi ommella ompeleilla näin? Ensin oikeat puolet vastakkain. Niin, no voi se tehdä niin, niin samaa kai se on. Sillähän se yleensä ommella. Niin. Ja sitten tikataan. En kyllä ymmärrä mitään, että tästä tää on tämmöset, kun en oo ite purkanut. Mutta sinäpä saat sitten sanoa, miten ommella. Mie voi vaan ommella ja siellä sanot. Voit se itekin ommella saanut. Mm. Mutta siis varmaan osaatkin. luultavasti tuota. Niin, voi olla, että se, jos se tähän ommellaan ensin jotenkin näin, niin sitä ei pysty ompelemaan sitten näin. Eli se sen takia on taitettu. Siinä voi olla semmonen juttu. Jos se tähän, mitä tähän kohti tulee sitten? Siihen tulee sitten tuota varmaan... No tämmöset. Tämä. Mitenkä se siihen tulee? Näin. Eiku siis... No jotenkin se on näin oltava näin ja sitten näin ja näin. Eli sitten se pitää niinku todellakin tehdä jotenkin taittamaan. Se voi olla semmonen juttu. Koska ei sitä sitten enää voi olla. Niin tietenkään. Kyllä, pussi on sitä tullut. Niin. Välttämättä ei voi ommella. En tiedä, voiko vai ei, ennen kuin näkkäsin tapahtumana. Meillä on toinen vielä ihan purkamaton, että siitä nähdään. Joo, se on niin helikotin hyvä, että se on toinen sille. Ihan tarkoituksella sille. Joo. Montako siellä on nyt näitä? Niitä on 4. Ja kaikki. Eli nyt näihin täytyy, nämä pitää silittää. Ja laitetaanko näihin nyt mitään näitä? Ei laiteta niihin, niissä ei ole näissäkään mitään. Eli nämä pitää vaan silittää. Mm. Olikos näissä nyt sitten tuota... Mut sitten niihin niin pitää, tehdä vaan ne ompelleet. Joo. Nämä vanhat pitää ottaa mukka ja merkata. Vitsi, siellä on niin täyttä siellä. Mutta... Tehdäänkö me yhdellä vaan? Yhdellä ompelleet. Joo, no pitäisikö ne merkata ihan jo? Vai eikö? Voihan ne tietysti merkata. Tähän kyllä tarvittaisi tuota, tai siis ei niitä välttämättä tarvitse merkata, ne pitää vaikka mitata vaan, mutta. Voihan siihen jotta, onhan tänne. Tää on nyt se oikea puoli, tää. Tää tässä näin. Onko tässä? No, en tiedä, onko tämä nyt kohdillaan tämä toinen puoli. On. Ei se ole. Mä katson tuon aleman mukaan. Eihän tämä tarkkaan ole.
Eihän se niin tarkkaan voi olla. Suunnilleen noin, siinä sitten. Ei se nyt oikeastaan muuta. Jos nyt haluaa, niin voidaan siihen niin kuin vetää sen jollain suoralla vähän jotain. Viivaa. Kyllä. Eikö nämä nyt olekaan siis hetkinen? Ei se mennyt kuitenkaan vielä oikealle puolelle. Ei ne merkit mennyt oikealle puolelle. Miten tää on täällä? Ykkönen on tuolla. Eli nämä on nyt nurjat puolet, nuo mitkä on merkattu. Noin päin ja näin sitten niin kuin pitäisi merkata ne. Mitä saadaan tässä? Missä se sen merkki on? Tossa. Ei ole muuten nuo ihan oikealla välillä. Tullaan tuonne. Joku mittais nää. Se joku en ole minä. Tämä tuli jälleen jonkunmoiset. Joo. Tuo se on. Tämä on muuten tosi erilainen tämä. Jotenkin tämä on niin kummallinen. Mikä tässä? Kun niissä ei ne reunat ole samanmuotoiset. Niin on, mutta tuntuu, että tässä on vielä enemmän eri muotoiset tässä kappaleessa. Ei se halunnut niitä nyt millään. Johan nyt on kumma. Kyllä se nyt on otettava. Joko nyt? No niin. Sinne tiki alle ei välttämättä hirveästi kannata laittaa sitä, että ihan ohuesti vaan vettä sitten. Siitä se ei lähde mihinkään. Niin vaan. Eiköhän nuo tuommoiset päätet ole aika suhteellisen suoraan laitettu joka tapauksessa. Ei ole kuin tuommoisia lyhyviä natsoja. Niin, tuleeko muualle noita? Ei vissiin. Ei tule. Ne on ainoat, mihin tullaan. Joo. Tuo. All right. No tuotako me ette käyttänyt paljon ollenkaan vielä, mutta siitä on niin pitkä aika kuin viimeis on käytänyt, että melkein pakko pikkusen laittaa tuonne. Pieni ripaus. Pöltyä. Ai, mennään. Eli yhdistettäs nyt sitten vaan sitä sieltä se. Otetaanpas tuosta vaan reuna, niin yhdistettävä se siihen. Voimme leikata ommella se ensin ja sitten. No, mitenkä voi? Vai voimme suurin kato, jos lanka suoraan ompelen, eli tästä puolesta niinkö. Tähän ei tarvi edes päätellä mistään, koska ei tarvi, tavallaan kun se sitten. Se päättely tullaan sitten, kunhan se ommellaan kiinni. Niin, no pitää se varmaan päätellä sitten ehkä jo ennen, sitten kun se on leikattu, luulisin. Perhana tässä on siksakki päällä. Mitenkäs tämä homma toimii, kuule? Siinäpä se. En muista yhtään, miten tässä tuli tuo siksakki pois. Mitä sitten? Lähden, tuo on langan kirveys. On se tämä sitten se. Joo.
katsoa, kun en mietellä ole ommellut. Tää on suora, tämä sivu. Se riittää tommonen vajasentti. Se jääpi joka tappaksi sinne alle, niin se ei siltä jää. Niin. Enempää näkyy. Muutenhan tän voisi tehdä kokonaan tällä koneella, mutta kun tässä ei tosiaan se tikkaushomma ei onnistu. Ja muutenkin se tulee vahvempi. Ei siihen tarvitse tätä. Oliko muita yhdistettäviä? Minun mielestä ei tässä tapauksessa. Siitäkö se riitti? Tämä on kyllä... Otettaisiin tästä ne ylimmäiset pois. Jännä, kun nämä kaikki alaosan palat ihan symmetrisesti, mutta tuo ei tule etuosa. Niin. No se vaan on kato sille, että ajateltu, että vähän niin kuin toiseen ja toiseen. Sinällä aika turhaa. Aijako se siihen tuli niin pieni, tuli äitin jalkoihin tietysti, kun se on äitin koira. Se on äitin koira. Tuo pala ja sitten on. Olisitko se halunnut siksakki näihin? Tai jotain. Miksi ihmeessä? Ettei purkanut tää pangas. Ei se siltä. Se välihän ei jää itse asiassa edes näkyviin minnekään, eikä siihen mikään hankkoon. Joo. Tehdään kynnellä silitys saama auki. Se on muuten ihan tehokas tapa. Saama saa olla kato auki sitten siellä vielä vähemmän purkantua. Siinä. Sakset teidän armollenne. Minkäs kohtaa saa? Sitäkin voi katsoa vielä tästä, jos haluat painaa vaan kynnellä. No kyllä se aika hyvin aapi on. Mietin nyt johonkin se sopivaan kohtaan. Katsopa sitten tuolta tulleen, kun tää on vähän niin, venyliä. Mitenkä pääsä olisi mennä? Tämä. Missä se vähiten näkyy? Siis kyllä tässä kappalassa se ei jää kyllä näkyviin oikeastaan. Vaan mieluummin se saama sinne ylemmäs. Tämä kääntyy niin kuin se tullut niin kuin tämä. Tullut jatkena tänne. Kumpi on takaosa, kumpi etuosa? Käännetään tuo. Tämä toisinpäin, niin se jääpi sinne. Piilu. Vähän niin kuin enemmän piilua. No tuo tarttuukin niin jokaisen asian. Ei sitä edes paljon jää, kun se melkein on tähän pyytä. Joo, no mutta ja tässä mikä jää. Vähän virahtanut ja muotonsa muuttanut. Mm-hmm. Se liitu siihen. Jossakinhan se on täällä. Mitä se missä? On tuossa. Mutta hakkeja siinä on monta. Mitään. Eikö nuo on auki leikkauksia? Varmaankin. Nyt on siinä kyllä. Laitetaan nuo varmaan noin terävämpi. Niin nuo, mitkä on ne tämmöiset, niin laitan niihin. En kyllä ymmärrä, että... Mihin tarvii noin paljon hakkeja? Osassa on tukikangas ja osassa ei. Onko sillä väliä? Nehän on vaan kato näiden... Tuo menee kyllä tosi läheltä tää reuna, että mitenköhän tää kestää tuo. Jos se vielä pitää päältä ommella, niin vielä hankalampi saa. Tähän mä teen semmosen tempun, tiedät se mitä. Mä teen ihan pienen siksakin tähän ja pan sen sillä kiinni tähän, koska tää on tosi riskireuna tässä. Mm. Ihan vaan pienen siksakin. Ei kovin iso, koska siinä ei jää paljon kääntövarraa tähän.
Nyt jos tässä joku minäkö äänettää tuon puolta. Onko tämä nyt Artsin vihje? Artsi vihjaa. Mieskin voi tehdä ompelutöitä. No, miehethän on parhaita. Ompelukisassakin tässä ei yhdessä pääsee. Voittaa ainakin yhdessä miesvoitti. Puhumattakaan muodinhuipulle. Eipä sillä nyt merkitystä ole, kuka sitä ompelukonetta käyttää tai saksia. Ei tietenkään. Siis parhaat vaatturitkinhan aina miehiä. Mutta nykyään on tosiaan tosi monessa kisassa voittanut kyllä. Miehet, mitä minä olen katsonut noita ompelukisoja. Mikähän tuo oli ne? Ne on ehkä rohkeampia. Monet naiset on vähän semmoisia arkoja. Ehkä liian kaavoihin silleen, että kangistutaan kaavoihin. Mm. Joo, tämähän se on hyvä. Kun tämä kato vielä silitetään tässä, niin ei se, se vielä... Mutta. Niin, ja se jäpi silleen, se kyllä painuu silleen, eikä se näy siellä tuossa välissä. Ei näy. Entäs sitten? Jäpi sinne ihan taakse. What's sitten next? Sitten on periaatteessa kaikki nämä palat olemassa. Mutta kun me lähtee ompelemaan niitä sitten tuolla. No niin, tämä ei ennen muita paloja tule, niin tämän tyynyn osalta sitten on se toinen tyyny, mutta palataan siihen asiaan. Ja mutta sieltä tämä kone tähän. Voisi ottaa No tässä on sieltä palasia. Ei kun me mietin sitä, että tämä pöytä alkaa olla aika täynnä, kun yksi semmoinen juttu nimittäin tapahtuu, että kun kohta alkaa reikäkorttikoneen kurssi ja mulla on 2 neulekoneita tuossa ja mihinkä minä 3. koneen saan? Nimittäin tuo pöytä, mikä on iso, tai tuolla paksulankakoneella, ei käy siihen. Tuo on liian lyhyt tuo pöytä. Niin. Mie saa kiinni alatassoa. Ellen ota vaan pelkällä ylätasolla reikäkortilla sitten, mutta eihän se oikein ole järkevää. Voi vitsi, kun olisi joku tilannut neulle koneen jutuille. Ompelimoisen tilaa ei voi olla, kun aina ei pääse sinne. Muutenhan minä voisin sieltä tyhjennellä ja tehdä neulekone hommille enemmän, mutta kun aina ei pääse sinne. Ja minä ilman koirani teen mitään. Minä haluan tehdä ilman koiraa, niin mitään. En mitään. Kun ei se aina viihy siellä. Ei se aina viihy. Pitäisikö tehdä uusi tila ja koko ompeli mulle, jos tuohon navettaan tekisi. Kuulit siihen. Olisiko hyvä? Mistäs myy näihin? Tehdään pehmi. Mulla jotta on tuolla ompelimossa joku pala, semmonen vanhemman aikainen, vanhempi pala. Semmosta vähän, mutta aika saman paksusta. Hmm. Kyllähän se voi paloistakin tehdä. Eihän se periaatteessa haittaa. Ei, se haittaa mitään, vaikka ne vähän olisi päällekkäinkin. Ei haittaa. Tässä on tuosta syntys yksi. Niin. Ompelinko vähän limittää sitä sitten? Vaan vähän päällekkäin, niin minä ompelen sen harvalla. Vai? Tarviiko? Siihen saattaa tulla lovi, vaan kuitenkin. No niin, voi olla kyllä niinkin. Eikä niitä tarvitse tarkasti panna. Haittaa vaikka jäpi enemmän. Ei haittaa. Sen saa leikattua. Mieluummin enemmän kuin että vähemmän. Sitten tuohon toiseen. Mitäs näistä olisi suurin? Tuo. Voitaisiin tehdä pitkittäänkin. Voi, mutta Se olisi pikkusen leveämpi palaa. Onko tuo allalla, tai tuo mikä palaa tuossa? On se yhtään leveämpi eteen olla? Ei oikeastaan. Vielä olla... Ei tarvi olla toisin, näihin ei tarvi olla. Ei tarvi. Tää riittää kun näin 2 palaa. No sitten vaan sitä rätkäsin vaikka 3 palasta. Jos ei 2 tule.
tasoittaa suun. Niin, siitä vaan poikki ihan suoraan. Sitten jotain... Tuosta vielä pätkä. Jotain tuota rötkykangasta vähän siihen taustalle, niin se on siinä. Niin. Rötkyä. No rötkyt löytyy sitten ompelimusta rötkykankaan. Näitähän ei voi jättää levälle lattialle, ei, jos aina jää tänne, että ei vaan syö näitä. Aina pitää varmistaa pieni, ettei pienelle mitään pahaa. En minä mitään pahaa. Niin. Sanovat tuntemattomassa sotilassa, eikö se sanoa, en minä mitään pahaa. En minä näitä kankaita suottaa tätä enempää tuonne mukaan. Ei, tuota, täällähän me ei pitää. Täällä leikataan sitten nuo toiset osat. Niin, niin. Tehän nyt ensin nämä on ehkä ne hankalammat. Tämä on ainoa pöytä, missä mahtuu mitään tekemään. Siellä ei joku se pieni pikkupöytä ei niin. Ole. En minä nyt mättänyt tuolle sitä yhtä palasta, ei kun tiellä se on. Noita on 4. Joo. Joo. Ei Aila lähde nyt ulos, kun siellä kuule tippuu lumeet just saunan katolta. Joo, nyt sitten ompelimon huomaan. Vähän aikaa tuossa ulkoiltiin. Päivä, täällähän on jo itse pääompelija. Mihin ne sakset? Hävitin sakset. Tuossa. Nyt minun pitäisi yllyttää tästä kuule. Eikö tänne mä saa sitä työnnettyä sitä vehettä? Mutta se on sama miten se. Tää on pakko ommella nyt tuolla kotikoneella, koska tätä ei pysty muuten ompelemaan. Siitä. Mitä siis varmaan tämmönen... mihinkään hyödyn? No ei sitä koskaan tiiä. Ei meillä mitään pois heitetä. Sinä saatat sitä hyödyntää. Eli tuota... Se nyt pitää niinku... Onko sitä reilusti... Tuonne vähän tuota... Tullut, että niin, ja nyt on tarkoitus siis tehdä niinku tähän semmonen joku. No vielä se ihan se. Liian pieni on tullut. Mutta se varmaan nyt on riittää. Mutta eihän se nyt yllä koneeseen, sen pitää kääntää toisinpäin. Niin kyllä, mutta hyvät haluaa, että se pysyy ulkona. Joo. Lievettiin. Lieve ulkona. Joo, eli tähän tämmönen sauma. Siihen silleen, että sinne soppii tuota pieni putki tuonne. Joo. Okei. Okay. Katsotaan nyt joku vanha neula välttäisi tähän ihan hyvin. Niin vanha auto on nyt tullut. Niin kato, sillä... tuo saattaa pilata sen neulan saman tien, mutta niin ei vaan mietin sitä neulan paksuutta. Olisi joku oikein paksu neula. No. Tää on kovin monia paksuja. Tuokaa ei ole muuten tämän koneen neulakaan. Tuo näyttää aika paksulta. Näkisi jotain. Näillä laseilla on tosi kiva, kun ei näy mitään. Äiti ja äiti. Menee sinne reikkään nyt siitä. Reikään. Ja kyllä mielellään perille asti. Moniteholla sit on kiva, kun tälleen kun laittaa, niin eihän silloin näy mitään, kun siinä on kaukana kyllä. Niin varmaan. Kaikki on vaan hämärää. Tässä aina niinku tälleen kahtoo. Joilla on niin semmonenkin tapa. Niin, no se... Jotkut nostaa lasia tuolla. Joo, no en ihmettele yhtään, kun ei mitään nää. Siis, mullakin on kyllä ompelulasit, mutta ne on tuolla kotona jossain. Jossakin, missä on isompi alue tuo.
Joo, pitäisköhän tähän vielä laittaa sitten, kun tuo on tuommoista, niin pitäisi olla täällä. Tämä toisenlainen. Kelkka. Niin. Että se luistaisi. Jalka. Eli tämän pitää nyt omalla näin päin tätä. Katsotaanpas nyt. Ja siinä on semmosia kovempia. Tikki pitää panna. No. Siinä on semmosia kovempia kohtia niin päin kuin ompelet siellä. Niin, mie huomasin. Tuloksia elää. Joo, niin, en ajakaan niitten päin. Tuota, tikki pitää. Otapas nyt. Ei tuota. Se joku nelonen hyvä. Sitten minä luulen, että tätä voisi vähän löysentää. Ainakin kulkee, mutta raskaaltahan se kuulostaa. Ei, minkä näköistä. Millähän tähän saadaan kunnon ommel sitten. Voidaanpas takaisin se. Kireesti. Tämmönen kotikone ei niin oo tämmösen tarkoitettu. Mikä sen tekee tälle? Se on niinku jotenkin tuo alapuola nyt, tai alalanka on huonosti. Se ei, onko se liian löysällä vai? Ei se voi olla liian löysällä. Varmaan nyt on tuo materiaali niin tiukko, että se ylälangan pitäisikö se olla verkikirjaimia. Niin se voi olla. Kato, kun ei tää nyt oikeastaan ota tähän kunnolla edes. Mm. Tää niinku... Ei nyt niinku kiskaise ei, sitä. Ei ota ollenkaan läpi. Ei ota ollenkaan niinku läpi sitä. Mm. Vaan menee tuolle. Aika erikoista. Eli... Kokeillaan. Se on tämmösen... Tämmöisellä koneella aika panna seiskalle. Vieläkin on sitä ongelmaa. Miten tiukalla se pitää olla? Onko se nyt ottanut jo sen tällä, ettei me... Kasilla. Kato, nyt on jo melkeinpä. Nyt se voi sanoa, että melkeinpä välttäisi. Toimis. Annaan vielä puoli astetta. Tästä vielä asetella takaisin tää kone entisille, että ei tuota jätetä tähän tätä. Kun muistaa. No nyt se on aika lailla silleen. Joo. Ei se enää vetämällä sitä tule. Joo. No niin, nyt sitä pitää yrittää saada se sitä kerran ommeltu ja toivottaa, että kaikki toimii sen. Tää minun tätä ruveta vähän tässä pitelemme. Niin mahoottomaksi. No, otetaan tuossa se olemassa. Vai mahoottomaksi mä? No ihan mennään mahoottomaksi. Ajattelin, että siis tälleen vaan ihan vähän per jantai. Vaikka ei olekaan. On nyt jo. Vaikka ei olekaan, niin... harvalla vähän, että ne pysyisivät. Niihin pitää muuten jottaa kangasta rutkuva siihen taakse. Rutkut taakse etittään kohta. Kohta etittää rutkut. Rutkuahan riittää. Mutku. En tiedä, onko sitä sinistä kangasta tuossa pöydällä, mutta se on niitä noitten yksien tekeleen. Voiko niistä ottaa? Vai onko se niitä kaavoja? En minä tiedä, onko tässä kaavoja. No
en minäkään. Ehkä on parempi, että ei kosketa niihin mitään. Voi se olla, että siinä ei ole kaavoja, mutta... se näyttää tämä kangas tässä. Eikö tämä näytä ihan vaan tältä itse kankaalta mielestä? Minusta tämä on vaan ihan tätä itse kangasta. Eihän sitä kummasia paloja tarvitse olla. Tuosta palasta me otetaan. Ai ai ai. Siihen saat niitä ruveta tekemään sit samalla. Ei vitsi tätä tää ähdyttävä tää, kun tää ei pysy kaivolla. Joo. Tein itse ja säästin. Sanonta. Mitä? Mitä? Ei kun mittasin. Ai mitä, mitä se minnuu tänne tulee? Mitta. Eikö saa hipeellä? Ei kun minä ajattelin sulle jotain salasta asiaa, mitä ei videolle. Ei ole salaisia juttuja. Niin siihen vaan silleen. Joo, nyt on siinä on nyt sellainen ja... Katoppa miten tuli kommet. No tulipa kommet. Kommet tuli. Vinni kommet. No, ne on nyt leikattu. Sen leikkasin ilman saksia. Leikkasit ilman saksia. Aivoja vai saksia? Niin. Leikataan ilman aivoja. Mutta ei aivoja. Niin. Hei, Nyt tuli aika pitkä. Vaihepas lähen paikkaan. Tai siis on omia vaihe. Tuo ei tullut mukaan. Se ei hallu. Se halluu. Eipä sillä ole mitään kiirettä. Ja siltä kysyit. Ei sillä ole kiirettäkään. Tää on kyllä aikamoista säästöhommaa jo tää, mutta jos ei oo näitä. Ois mulla ollut tämmöstä tuolla. Ehkä. Niin, no joo, mut en tiedä, olisiko ollut niin paljon. Joo, tapanut käyttää. Joo, perhana, kun se tuon pile tarttuukin. Joutamme sen puolesta. Hyvin. Hyvinkin joo. Vitsi, kun minun pitäisi tänään vielä siivota. Nyt on jo pimeätä. Joka tapauksessa aion siivota. Olisi se, kun... ihminen kuolisi ja sitten joutuisi taivaaseen ja sitten näytettäisiin paikkatyöpaikka. Joo, mene siihen tuonne verhoilijasta. Kun sitä niin kovasti yritit vältellä. Olisikohan mahdollista? Loppuelämähomma. Niin. Ikuisuushomma. Se olisi varmasti helvetti eikä taivas. Joo, siihen on nyt örmitty ne. Nehän sitten on tämä. Niinkö? Se siihen sitten, sehän on sahan leikattu sen jälkeen, kun on ommeltu ne. Niin. Ne ompelleet siihen. Sitten pitäisikö tämä nyt luottaa, siihen, että se suoraan menisi suoraan vai pitääkö vielä tehdä jotain viivat? Mä en näe se suoraan. Ei sitä tiedä. Kyllä se suoraan suoraan. Ei, mutta sitä ei oikeasti tiedä, meneekö se suoraan. Vai pitäisikö sinne olla viivat? Ohuet viivat. Onko viivatinta missä? Siihen pääsit paremmin käsiin tuolla. Pikkuviivotin. Pikkupiivotin tääks. Katsotaanpas nyt. Ihan tehdään tämmöset ohuet. Ohuellaiset. Ohuellännät. Ei. Tätä. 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 Tätä.
No niin. Ihan pieni tuohon alapuun tuoli. Siitähän se alkaa. Pannaan tuolta säädö. Miltä se näyttää? Aika hyvältä. Seuraava potilas. Niin joo. Sitten jatkuu homma. Olisiko minusta rääteli iso? Hyvinkin. Helposti. Rääteli. Voisi se vaikka tullakin. Sehän vaatii tosi hyvää hahmotuskykyä. Nyt olisi tullut jo hahmotuskykky, niin kaulukseen olisi tullut jo särö heti. Sovitetaan näitä päätykappaleita. Täytyy vaan toivoa, että ne käy hyvin. Niin pikkusen menee tuota vajaus. Enemmän olisi pitänyt tuolla vielä tuota vetää tuota. Se ei auta kuin purkaa. On pikkusen semmoista arviopeliä tämä homma. Mulla olisi kiva, kun olisi vähän parempi purkurauta, mutta... Menee se näinkin. En minä tiedä, oliko täällä jossain niitä hakkeja, mutta ei tähän ole taitu paljon tehdä niitä sitten. Jotain merkkejä varmaan oli. Vähän enemmän täytyy vetää tuota yläossa. Sehän taas on ne hakeet, niin tuota piirretty vaan liikuttamassa. Niin, no nyt tähän on piirretty jo niin paljon kaikkea muutakin, että... Enkä me ole edes perehtynyt, että mitkä kohdat menee suhteen. Olisiko se tosta? Eli pikkusen enemmän täytyy yläosaa vetää ja alaosaa syöttää.
mutta ei paljon. Mutta sekään ei ole hyvä. Mikä? Miten niin? Miten niin? Niin, mutta tää ei jousta yhtään. Onko sulla mitään mihin päälle kokeilla, että mitä se tuntuu sitten? Tässä nyt eka on tehty. Katsotaan, mitä se näyttää ennen kuin jatketaan. Sovitetaan. Tännehän se täytyy tulla näin. Niin. Eli sinne tulee... Mitä siihen tulee? Niin siihen tulee tämmöset läpäät vielä. Niin. Läppäjutut. Läppikset. Miten se tää näin pitkäksi menee? No se on... Ai niin se on sen mallinen ko? Se on hirmu paljon pitempi nytten kuin mitä on tuo Mutta ei se tämä puoli ole, se on tämä puoli. Mutta eikö se ollut niin, että tuo käänty tuo puoli tästä niinku tää? Ei se paljon kieli. No mitä tässä nyt pitää tehdä? Puretaanko tuo vielä vai? Pitääkö siihen jättää niinku jotain? Mutta eiköhän se kun tieltä ottaa vaan reilummalla saamalla sitten näin. Niin. Että se kiristyy. Niin tuosta. Niinku en tiedä millainen kappale tähän taakse tulee. Millä tavalla se tulee se kappale? Tästä puuttuukaan jotain. Miksi sitä? Ei kun mietin vaan tuota leveyttä. No, sinä olet nyt ihan väärässä puolessa. Ei kyllä se on sentin saamalla. Sentin saamalla. On, mutta tuota... Sehän saisi olla... Mitä? Tännempää. Muutenhan tähän tullaan hirmu leveyttä. Miten tännempää? No saat kohta itse ihan ommella sen. Tähän ompele ne kaksi saumua sitten vielä. Mitkä kaksi saumaa? No niin kuin tämmöset. Niin no nuohan on vaan tikkaukset. Niin, kyllä. Niin. Eiks ne tule tämän päälle? Nehän on ollut tässäkin tässä. Niin sen päälle tulee, niin. Niin. Niin on nähdä tähän pyöräsi menneet tää tässä. Niin mennä, niin mennä. Niin. Mutta niin kuin se reunahan tulloo tuohon niin kuin tässä, niin sitä mietin vaan, että pitäisikö tätä jopa kaventua. Näytäpähän nyt tähän minulle. Niin, tässä on sen tuon reuman kohta. Reuman kohta. Itsehän sieltä ne leikannut. Vai miekä ne leikkasi? Eli tee nyt sitten siitä sen kokoinen, kun se on se kappale. Sentissä... Tätä pikkusen sivusta leveyttä vaan pois, niin silloinhan se... No se pitää purkaa nyt sitten varmaan. Ei tarvitse. No ei muuta kuin otat siitä sitten. Hei, elää, ota siltä puolelta. No kun koko matkaltahan sitten joutuu ottamaan. Papse tälle näin. Niin. Pahan nyt se silleen niinku... No se nyt pitäisi saada silleen, että se on tuolta nuuri. Eli se pitäisi leikata tieltiin. Nyt siellä on kyllä nää tää saamanvara tässä. En tiiä. Just tämmöstä paskaa tää homma on. Mie en niin kuin tuota nyt sitten leikkele, että en ota vastuuta mie tästä. Sinä saat leikata ja ottaa vastuun, jos se pilalle menee. Tehdään vaan entisensä mallin. Niin onkohan se nyt, hei, nyt sun elä vielä leikkaa. Sulla on eri kappale. Ei oo eri kappale. Elä hättäile. Siis onko sulla nyt se vastapuolen kappale? Ymmärrätkö? Nehän oli peilikuvina. Ne oli kaksi erilaista. Ei oo, kun tää on nimenomaan kun vertasin, niin se on tämä. Miten se näyttää niin erilaiselta tuo malli? No, tee vaan sitten miten teet. Mut sullahan on nyt täällä nyt tää saamanvara on... Niin, se pitää ollakin tuon. Niin, onko se sillä kohillaan niin, että se on oltava siellä? Niin, kyllä kyllä. Kun tässä kohti se ei oo. Tässä kohtihan se on nyt... No, se ei oo pyöräkäsin. Niin. Kun tätä no niin, ala leikata.
Mä pitelen tästä kiinni. Näin. No ja nyt tee samanlainen juttu toiselle. Mie en tiedä noista pituuksista mitenkään, mutta mie nyt teen tuon pituuden tuon mukaan vaan noihin ja sillä siisti. Pitää sitten pyöritellä taas sitä. Onhan tää, kato, tästä tänne kääntyy näin ja tuo menee noin, että elää koske niihin pituuksiin niin, vielä. Mutta siis tuo pittuus on tuo ulkopuolen pittuus. Joo, mutta anna olla nyt se homma. Elää ollenkaan sanoa mitään, siis tää kohta saat ihan itse omella. Minun ei huvita yhtään tää homma kuule, eikä naurata. Alkaa tympästä jo tässä vaiheessa. No niin, seuraava potilas. Seuraava potilas. Jos on tämä potilas, niin kuin sehän on. Anna mie laita. Uusi yritys. Katsotaanpas nyt taas, mitenkä se näytös menee. Nyt se menee yli tämä, kato näin paljon reilusti, että kun se lyhensi tätä. Pitäisikö se nyt sitten soppia tähän vai eikö vai mitenkä? Se pitää saman verran panna yli molemmista puolista. Tuossa pannaan ton verran yli. Nyt sitä ei se kyllä yhtään veny tätä, paremminkin voi olla, että joutuu syöttämään. Jätetään tätä leipäämätä puolella vähän yli tielle. No. Kato sieltä, minkä ton täältä. Pannaan se vähän yli tuosta ja sitten siis. Tympeitä homma. Ja se aika hyvin sinne. Välttävä 5. Ootko sitä mieltä, että tätä ei sitten mukaan, tämähän vois ajaa tuolla saamurilla nää. No, siitä tulis kestävämpi. Niin tikkausta tulee. En tiedä. Nyt saman verran yli tuota toista. Tuonne. Ei kun kovaa ompelua. Tai vähemmän kovaa. Tää on paskamaisempi. Tässä on tää. Mitä se näyttää? Tää taas ei meinaa mennä yli. Hyvä kun riittää, kun se on taas niin erilainen. Eri puolelta. No, se menee sinne, minne se menee. Tehdään silleen. Ja se ainakin tuo ylpi. Jotakuinkin ylpi. Tuosta meni vähän yli ja tuosta meni vähän ali. Se on mistä suunnasta se tehdään. Ja kun tuossa on vielä tuo sitten tuo yksi. No sitten pitäisi tähän saada ne tikkaukset näihin niinkin. Kaksko vielä piti olla? Niin, kaksan sinne ja kyllä on kaksi. Uskallan kai mie tikaa tänne vaan tästä. Tulisi, että eka olisi tuossa kohti. Kun hyvästi painoi sen vahingossa, niin saa sanoa sormelle, saa, että terve mennä. Tuo sormi on tikattu. Sormi on tikattu. En ole ikinä tikannut sormen. Kokemus olisi sekin.
vaikka ikäni on ompelukoneita kanssa kyllä tehnyt. Ei välttämättä miellyttävä kokemus kyllä olisi. Toinen tikkaus viereen. Miten leveä sinä oli se tikkaus? Tuommoinen. Tuossa se. Eli se on joku... Eikä se kanta parannu. Malli on vieressä. No se ei paljon asiaa auta. Minun täytyy nyt vaan seurata. Tiedät omalla mallilla se on silloin hyvä. Minun täytyy nyt vaan seurata tuota... Orjallisesti tuota... Tämän puolen niin. Tätä. Se on silloin hyvä. Se on silloin hyvä, kun se on siinä vähän alle tuon reunan. Tai niin kuin tällä kertaa se on määritelty niin. Sitten katsotaan, kun on valmis, että meni perseeksi. Onhan niitä kaksoistikkausjuttujakin olemassa. En tähän koneeseita ja on kaksoisneulajuttu. Eikä kyllä ikinä ole viittynyt sellaisia käyttöä. Silleen se tuli. Aika siisti sanoisin. No sehän näyttää hyvältä. Ei ammattilainenkaan sen kummemmin sitä olisi tehnyt. Onhan minä ammattilainen, mutta en tämä verhoilu ole. Ompelun olen ammattilainen. No niin. Olen muunkin ammattilainen. Niin, nyt sovitetaan miltä se näyttää. Eikö se käy siihen aika kiva? Aika hyvä. Tämän kun vielä höyryttää, niin se on sitten parempi. Höyryttää. Sehän tieltä männö ja tuon sopi. Niin. Sitten siihen omellaan se semmonen omituinen juttu. Se läkkärä siis tämähän. Hei, nyt on semmonen, että siihenkö tulee jotain neppareita? Joo, siihen... mutta ne laitetaan sitten myöhemmin. Joo, mutta hei, nyt täytyy sitten kaikkien niihin, mihin tulee neppareita, niin laittaa tukikankaat. Ei kestä tuo. Ei kestä laiteta, se. Kun sille sisälle tulee semmonen ihan erillinen muovi, mikä tukee voittaa. Muovi? Niin. Mutta se nepparin reikä reppii tämän. Ei se ole kummonen homma, kun me silitän tuohon tukikaan mukaan taakse. Niin, no mikä mulla on tuolla tukikangasta. Ehdottomasti kannatan. Niin, tukikangasta. Niin, mutta niin kuin tähänkin kohti. Niin, no siinä. Että niihin kohti, mihin tulee nepparit, niin ainakin tukikangas. Joo. Siitä me jatketaan. Se tämäkin tästä niin kuin pyöräyttää tämä periaatteessa. Eihän se haittaa. Ei se haittaa. Me aloitan vaikka tosta noin. Pitää vaan nyt hyvin varovasti. Varovasti. Sano rovasti. Auki leikattu nääni. Viru. Tässä oli meillä jonkunmoinen sovittaminen asti tuossa äsken. Että nää menivät. Nää kappaleet yhteen. Ja varovasti vielä nämä. Puolitellaan. Jamaato ompelee kiinni reunat. Jamaato on muuten hyvä saamuna. Hirmu hiljainen on tuo tikkaat äänitössä. Ei ole kyllä ylimääräisiä rämsytyksiä. Tässä on ainut se vika, että jos tässä menee langat pois, niin silloin tarvitaan jo apuartsi. On niin paskamaiset langottaa, että kun ei mennä totella millään sitten sitä hommaa. Mulla loppuu hermot nimittäin. Sulla on paremmat hermot kuin mulla. Se on todettu monta kertaa. Ja hyvä niin. Olisi se paha, jos molemmilla olisi yhtä kiihkeä luonne. Yhtä hermoheikkoja oltaisi molemmat. Niin. Vetää sitä nyt vielä tuonne. Tuota nyt ei ole sitten. Pipo on valmis. En tiedä, olisiko se tämä pitänyt vielä sitten huolitella. Niin, tämähän tämmönen... Ai ei, tää mahu enää päähän. Ei se mahu enää. Se mahu enää päähän. Niin. Tuonne jää tuo vähän noin, mutta ei se... No ei se, kun se jäpsynyt sisällä. Joo, kyllä se parempi on, että se on tälleen huoliteltu. No niin. Koska ikävä sitten, jos se lähtee menemään.
Mitäs me tälle teemme? Huolettelenko me vähän tätä vai enkö? Mietis, että... No äkkiähän tietysti männöä tuossa. Ei tää nyt ihan alusta asti saa tätä huolittelua siihen, mutta... Edes vähän se... Tää olisi pitänyt aikaisemmin huolitella, tää niin kuin sanoo, mutta... Jos ei arvelit, että se kestää, mutta kuitenkin... Laitetaan nyt varman päälle. Noin. Niin, ei siitä se ollut. Se, sit se vaan kääntyy näin ja kohta sovitetaan. Kohta sovitetaan. Korvat tuli sieltä. Täältä tuli tämmönen käsinukke. No niin. Voihan käsi. Voihan käsi. Käsi käy. Hieno käsi. Se on hyvä. Niin, katsotaanpas nyt, kun Artsi sovittaa. Mitenkä se käy? Vähän mitataan nyt enemmän kuin tuota. Vieläkö me höyrytetään nuo? Ei höyrytetä vielä. Höyrytetään sitten, kunhan on kaikki tiellä. Niin... Joo. Katsotaan sitten, onko ne hyvät. Se on paras. Se on paras. Kyllä me osattiin tästä tehdä. Vaikka melkoista sähellistä. Kyllähän näistä nyt kuitenkin aika lailla tullut. Niin no aika lailla, niin kyllä. Kyllä me vähän sähellettiin, mutta silti me saatiin se tehtyä. Kyllä, kyllä. Perhana viekkä. Ei ole vaan nyt kaksikko nää, mutta ei minun ole. Mielestä ihan ei turhat. Ihan turhat, ne on tuolle ihan hyvät. Mitenkäs tämmöisiä saada uudet nepparit sitten kun tehdään? Se en pitää vaan laittaa ne. Saapi sielläkin on semmoinen muoviliuska sisällä, mihin... Eli uudet nepparit vaan. Myö ei noin hyviä neppareita, niin, meillä ei oo. Niin, on mulla neppareita kyllä tuolla, mutta en tiedä, onko ne yhtä hyviä kuin nämä, mutta ei, aika... välttämättä oo. No, mutta kuitenkin. Joo. Eihän se Artsi malttanut vielä lopettaa. Vielä tässä... Vielä saat ne muovit työnnettyä. Lämmityshommana, niin vielä kerkee kaiken näköistä touhua. Onko se nyt alkas olla niin kuin se valmis sitten vai? Joo, no näissä on nyt tänne sisällettu semmoset muoviliuskat, jotka menee tänne vähän sivulle. Joo. Tukee voittu. Näähän tullaan ne nepparitkin. Joo. Tässä tuntuu ne reijän kohdat, niin nyt ne tullaan oikein siinä kohdalle ne nepparit. Mutta hyvinhän tuo nyt tuohon vettäytyi tuo. Hyvin se vettäytyy. Joo, tämä... siellä panit vielä vähän lisää. Niin. Lisää tämä sitten pitää harsia tänne sitten tehdä semmoinen saamavanne. Joo. Ihan käsipelissä. Joo. Niin siellä laitoit... Ei jää siltä millään tavalla edes näkyviin. Siellä laitoit sinne tätä vielä tuommoista juttua sisään. Niin, pikkusen täytin vielä tällä. Niin oikeastaan vähän tähän yläreunaan taustan, niin se, tässä on pieni väli, mutta nyt se kiristi. Joo. Hyvä homma. Näillä mennään. Aila on mieltä tästä tyynystä. Ailahan on sitä mieltä, että hyvä. Onko se hyvä? Onko hyvä. Siihen hyvä nuppi laittaa? On se. Mä oon katson näin pehmyt. Ailan paikalla kun ne no, oli. Tuleehan siihen. No niin. Tuleehan no ei siihen. Vielä Ailan kanssa ole keritty siivoamaan, kun pitää ensin editoida videot tulemaan, niin sitten ruvetaan. Siinä jää leipänä. Ailan leipä on pienellä. Aila tekee reikäleipiä. Aila ei reunoja syö, mutta se ei. Se ei kyllä reunoja syö. Kyllä. No niin, siellä sä nepparit laitettu ja ne olikin ihan samanlaiset. Nepparia, mitä on hommannut tähän, niin oli ihan samanlaiset. Käpin ihan entisinkin. Tosin, että nämäkin vielä vaihtuu sitten. Kun... Niin. Aika hyvä. Kyllä ne siihen istuu. Hyvä, sitä tuli. Hitsi vie. Millä saadaan nuo loppuosat tehtyä, niin sitten on se leiväpeli. Täällä on vielä ommella tuo alarana tuonne kiinni. Joo.